De aivan hirveän typerää niin kun ruvetaan ylipäätänsä puhumaan mitään monologiin. Kun kukaan ei ole ikinä kysynyt multa, että mikä toi on, mitä toi on tai mikä toi on. Niin ehkä mun pitää nyt niinku itse tehdä tää ja jotenkin yrittää selittää se, että miksi mä oon maalannut nää taulut ja minkä takia teidän täytyy teidän kammottavassa kohtalossa ne niinku kattoo näitä ja kuunnella tätä tarinaa. All right. Mut näähän on niinku jonkinlaisessa ajallisessa järjestyksessä. Ensimmäinen maalaus, minkä mä maalasin, oli tämä. Mut mä en nyt puhu vielä siitä, vaan mä puhun ripustusjärjestyksessä olevasta taulusta, jonka nimi on Move to the City. Eli se on jotenkin mun sellainen nihilistinen näkemys siitä, että kuinka pikkukylän pojat ja pikkukylän tytöt menee kohti etelää, menee kohti suurempia asutuskeskuksia. Ja niillä on semmoinen tunne mielessään, että nyt mä menen jonnekin oikeasti. Mä pääsen jonnekin ja mä oon isoissa kuvioissa ja mä oon jossakin jotain. Mutta niin kuin on jo kauan sanottu, että pienessä kylässä, jossa olet jotain, niin sä todellakin olet jotain, mutta isossa kylässä, jossa on jotain, niin sä et ole yhtään mitään. Ja tämä niin lähinnä kuvastaa sitä lohdutonta markkinatalouden aivopesu, että meidän pitää mennä ja meidän pitää olla ja meidän pitää saavuttaa. Ja ehkä sen takia mä just kuvasin tähän tämän vainajan, että se on ihan sama kuinka monta tuhatta tuntia me käytetään jossain metrossa, että me päästään johonkin meidän työpaikkaan ja me tehdään ja tehdään ja tehdään sitä juttua, mutta lopputulos on ikävä kyllä kaikille meille sama. Ja mä en sano, että ikävä kyllä, vaan mä sanon, että se on ihana asia. Se on semmoinen tasoittava juttu. Me kaikki tullaan kuolemaan. All right. Sitten iloisempiin asioihin. Olisiko jolla ollut jotain kysyttävää tuosta? Sitten iloisempiin asioihin. Tästä alussa mä ehkä niin käsittelen suhdettani niin kuin romanttiseen rakkauteen tai ylipäätään suhteitani naisiin. Niin kauan kun mä oon varttunut, mä oon hyvin köyhä poika, mulla ei ollut mitään. Mä oon ulkoisesti näyttänyt ihan hirveältä. Ja mulla ei ollut yhtään merkkivaatetta ikinä päällä. No, jossain vaiheessa se tilanne on sitten muuttunut. Ja mä oon saanut esimerkiksi Adidas-merkkisiä kenkiä. Mä oon ostanut muun muassa Iphonen nimisen puhelimen. Ja mä ajattelin, että hei, nythän tässä on kaikki ok. No, sit kun mä Iphonen kädessä ja Adidaset jalassa lähestyn vastakkaista sukupuolta, niin yllättäen tällä mun puhelimella tai mun varakkuudella tai mun kengillä, niin niille ei ole yhtään mitään merkitystä. Eli rakkaus on hirvittävän vaikea asia. Se on se on kammottavaa politiikkaa ja tietyistä naruista vetämistä. Ja ehkä mä uskon sillä tavalla, että ne Iphonet
ei määritä sitä rakkautta, eikä ne kengät, eikä ne valuudat, eikä ne työpaikat, vaan se on jossain muualla. Ja joku sanoi, että tämä on hirvittävän masentava taulu. Mun mielestä tämä on niin kuin positiivinen taulu. Positiivinen kuvaus siitä, että me voidaan jättää kaikki tämmöinen maallinen taakse ja keskittyä henkisempään puoleen. All right. Oliko se jollain jotain muutakin nyt kuin näin? Tämä on näin ihanaa. On tämmöinen jatkuva dialogi. Kuka se nainen on siinä taulussa? Se on Twiggy. Niin kuin tuossa taulun nimessäkin kuuluu, että iPhoning Twiggy. Se on vain Twiggy. Se on vain joku. Joka on symboli tälle. Edellä mainitulle asioille. Hän edustaa siinä niin romanttista rakkautta. Kelpasko? Kelpasko. Onko vielä jollain jotain kysyttävistä? Mennäänkö seuraavaan? Miksi se volyymat näyttää, että on perustettu? Mitä? Missä on kaksi kunnosta. Hyvä pointti. Anna, olet aina ollut noheva. Kaksi punaista symbolisoi sitä, että vaikka se joskus punainen luuri siellä soisi tai joskus tulisi jonkinlainen hyvä ja joskus joku positiivinen asia, niin mä ehkä ajattelen sillä tavalla, että rakkaus loppuu aina. Sen takia puhelimessakin ihan sama, että onko siinä vihreä vai onko siinä punainen? Rakkaus loppuu aina viimeistään siihen, että jompikumpi kuolee. Huhha hei, olipas taas iloista. Vielä. Siirrytäänkö seuraavaan? Kiinnostaako ketään tää yhtään? Vai niinku... Voitte käydä sitten juomaankin hakemassa välillä ja... Tämä seuraava kertoo siitä, että jos me ajatellaan, että meillä on jonkinlainen rooli, meillä on jonkinlainen menestystarina isinä, äitinä, urheilijoina, työntekijöinä, niin kuinka inhottavaa se tilanne siinä vaiheessa on, kun sulle itselle sanotaan se, että me ei enää kaivata sun palveluksia. Ajatellaan, että vanhempi vieraantuu lapsestaan tai työpaikalla tapahtuu jotain. Mitä nämä liskoihmiset nyt tekee ylipäätänsä? Jotain vähennyksiä. Oho. Niin eikö siinä vaiheessa, kun ymmärtää, että on jatkuvasti yllä tämmöinen uhka, sun niin kuin tavallaan lopettamisessa uhka, niin eikö siinä tilanteessa olisi kaikkein parasta se, että sä pystyt itse säätämään sen tilanteen, milloin sä lopetat sen? Totta kai mä kuvaan tässä itsemurhaa ja hirttäytymistä, mutta toisaalta mä kuvaan tässä myös jonkinlaista roolia. Tässä tapauksessa urheilijan roolia. Moni urheilija esimerkiksi on tapellut liian pitkään ja sinne on huomannut, että niistä ei enää ole siihen. Ne ei ole ymmärtänyt lopettaa ajoissa. Ja mä en tiedä, minkä takia taas tässä päästään tähän rakkausteemaan.
onko mulla joku ongelma. Mutta tämä pätee yhtä osapuoli. Sulla on aina niin paljon helpompaa kuin sillä, joka jää elämään sen kanssa, että se toinen lopetti sen. Eli taas jos ajatellaan, nyt taas on Jani negatiivinen. Ei, ajattelen tämän positiivisesti, että meillä on vaikutus, meillä on voimaa vielä niin kuin vaikuttaa meidän kohtaloihin. All right, oliko enääkö mitään muuta? No, okei. Moni meistä näkee tässä. Mä oon kuvannut tällä hahmolla Jeesusta. Ollaanko me kaikki samaa mieltä? Se on kiva, kun te kommunikoitte mun kanssa. All right. No, kuitenkin mä oon kuvannut tästä Jeesusta. Moni meistä tietää Jeesuksen opetukset. Harva niistä on esimerkiksi vihan täyteinen tai koston täyteinen. Joskus Jeesus on ehkä kääntänyt rahanvaihtajien pöydät vimmassa. Mutta ei Jeesus oikein vihan ketään. Tämän taulun nimi on Free Entrance. Vapaa pääsy. Kristilliset tahot usein muistuttaa sitä, että ei tarvitse mitään muuta kuin ottaa vastaan Jeesusta. Ja kaikki menee hyvin. Mutta tämän Jeesuksen sanoma, olkoon se nyt mun mielestä se on ehkä maailman parhaimpia sanomia, mitä on, tai mitä mä oon tähän mennessä kuullut. Niin, tää ei maksa yhtään mitään. Ei niin kuin yhtään mitään. Meillä on esimerkiksi seurakunnat läpi maan. Aivan täynnä kaiken maailman tilaisuuksia, jotka ei maksa mitään, ihmiset pääsee tulee sinne. Jos jollain on jotain ongelmia, niin niitä juosta. Mut hei. Mut koska se ei maksa mitään, niin senhän täytyy olla ihan hyvää paskaa. Mut jos tällä areenalla esiintyisi esimerkiksi Cheek tai Robin tai joku muu tämmönen niinku ontto, lähestulkoon niin kuin saatanasta siinyt olio, joka villitsee meidän nuoria ja vie meidät pois kaikesta todellisuudesta. Niin silloin tämä näyttö on ollut aivan täysin. Tämä taulu kertoo siitä ristiriidasta. Onko jotain kysymys? Kysymys, mutta on kyllä samaa mieltä, että siitä on kyllä saatanasta kyllä siinä. Damn right. Damn right. Oli kautta sanoa. Ihmiskunnan on vielä siellä toivoa. Meitä on jo kaksi. Kyllä. No niin.
No niin, sitten ehkä viimeinen. Kun tuossa on vielä kamera-aikaa. Minuutti. Minuutti. Tän nimi on Going Home. Mun isäni, joka yksin huolasi minut ja mun rakkaan veljeni Lassen. Sen jälkeen, kun meidän äiti kuoli, Lasse oli 4, mä olin 6. Paholainen piti meidät hengissä, antoi meille ruokaa ja pisti meidät tähän maailmaan. Paholaisen syntymäpäivä oli eilen, joka oli 1.6. Paholainen kuoli 62-vuotiaana. Ja mä toivon ja tavallaan uskon, että sit kun me kaikki kuollaan, niin me mennään jonnekin takas kotiin. Johonkin kohdumaan sen tilanteeseen. Ja mä toivon, että silloin meillä kaikilla on kaikki ihan helvetin hyvin.